Periksi houkutuksille. Toi on ihan uskomattoman nätti tiepätkä. Tosta taas kun tulee rajan yli Norjan puolelle tänne Ruotsiin. Ihan autiot maantietä. Kauniit maisemat molemmilla puolilla. Jos mä olisin semmonen ihminen, että mä katuisin asioita, mä saattaisin vähän katua sitä, että mun mukavuuden halu eilen voitti ja otin hotellin sen sijaan tosi jatkanut eteenpäin, päättynyt leiri jostain noilta maastoilta. Nyt olisi varmaan se hetki, kun otetaan ne oikeat ajohousut esiin. Johan alku putoo. Ja nopeasti. Haaparanda. Joo, ajattelin vetää tässä vähän evästä. Mulla on tällainen alppijääkärihenkinen pikku eväs setti tässä leviteltynä. On vähän makkaraa ja hedelmää ja pähkinää. Ja. Okei, otin mä tuohon yhden hodarinkin kyytipojaksi. Mun tuli vähän kiire pois tuolta Ruottimaa, pirun vie. Mulla oli 3 semmoista, voisiko sanoa aika vakavanlaatuista läheltä piti tilannetta. Ensimmäinen sattui siinä, kun olin kääntymässä tuohon Luulajan tielle. Ajelin semmoisen ison asuntoauton perässä ja se kiappasi sitten sinne Luulajan tielle tosi vikkelää sen kaistan yli siitä. Ja sieltähän tuli vastaan tulevaa kaistalle joku auto tosi kovaa, mikä sitten lähti väistämään sitä asuntoautoa silleen fiksusti vastaan tuli, eli meikäläisen kaistan puolelle. Ja siinä oli vauhtia aika reippaasti. Ja tietenkään mä näin sen vasta siinä vaiheessa, kun se asuntoauto kääntyi. Ja samaan aikaan se auto tietenkin näki muut. Se löi lukkojarrutuksen ja meikälä lähti kääntämään oikealle päin sinne pianarta kohti siinä. Ja se ei valehtelematta ollut kuin parikymmentä senttiä, että te ei osuttu. Se ei meinaa ehtinyt pysäyttää sitä autoa. Onneksi nyt oli silleen jotenkin hereä, kun oli tietenkin itsekin kääntymässä sitä. Viemässä tavallaan pyörää vastaan tuleva kaista yli. No, siitä selvittiin. Suurin piirtein oli sykkeä tehtynyt lakkaan, niin tuli semmoiselle loivasti vasemmalle kääntyvän sillan päälle, semmoisen matalan sillan päälle. Ja sieltähän tuli setä Volvon kanssa. Vastakkaista kaistaa eli meikäläisen kaistaa ja ei muuta kuin torvi pohjaa ja
kädet ristiin ja siinäkin sitten onneksi setä sitten siihen heräili, niin mä jo ehdin vähän arpoa, että kumpaan on parempi niin kuin ajaa pyörä kaidetta päin vai sinne hänen kaistalleen, jos ei hän huomaa mua, niin kuitenkin huomasit sille viime tingassa ja heitti takas omalle kaistalle ja siitäkin sitten selvitti. Ja tosiaan ei siitäkään varmaan sitten mennyt, kun se kymmenkunta kilometriä, niin siellä jonkun Volvo-ohitus meni vähän pitkäksi. Siinä saan kanssa pianarat oikein pöllyttää kunnolla, kun höntsäsin pois alta. Mua kun tulee sellainen fiilis, että onkohan nää joku etsintäkuulutus meikäläisestä tai mun päänahasta luvattu joku palkkio tää Ruotsissa. Sen verran tiiviisti tuli nämä tilanteet. Tähän mä oon tehnyt teille ruottalaisille. Oon mä toki hei puhunut aika pahaa heidän kahvistaan ja vähän morkannut sitä. Ja tietenkin viime reissu tuli vähän sotkettua tussilla niitten vanhoja seteleet, missä on kuningattaren kuva. Ei kai siinä auta, kun pyytää anteeksi meikäläisen ruotsalaisilta. Jos tämmöisenä kädennojennuksena niin kuin teitä kohtaan, niin mä suostun maistamaan teidän huopperikahvia. Ja mä tiedän, että täytyy olla tosi hyvää. Ruotsalainen huoltamokahvi on tosi hyvää. Kannattaa tulla vaikka tähän Haaparantaan, täältä sitä saa halvalla. Mut joo, vakavasti puhuttuna, olihan nää aikamoisia läheltä piti tilanteita. Jokainen niistä, niistä ei ole selvitty ihan pienillä lommoilla, jos olisi toisin käynyt. Täytyy olla kiitollinen, ettei käynyt. Tää on aina tämmöstä tietää, pitää pelata pahinta ja toivoa parasta. Tiukku repii nyt aika lailla 4. Ja tosiaan tosta hetken päästä se vaihtuukin jo sitten 5. Tie on vetänyt mielettömän hyvin tänään. 600 kilsaa tultu ja jopa nämä ruottin pätkät on tuntunut ihan sulavilta. Saa nähdä mihasti sitten tänään tulee ajeltua. Tosin tiedän kyllä itseni aika hyvin, että tuossa kun tuo moporengas osuu tuohon Suomen kamaralle, niin alkaa se maantie polttaa siihen malliin, että voipi olla, että Jyväskyläkin asti päässyt. Jos olisi vähän fiksumpi kaasukäsi. Se on sen käden syy. Se on aika lailla 00:00 kello. Ja meitsi on kotona. Huhhuh. Tosiaan tos jossain vaiheessa heitin vähän jerryyskidien kanssa puhelimessa. Eilen illalla ja tänään tos päivämällä. Ja kyllä siinä sitten alkoi muodostua sellainen mielikuva, että
Kyllä mä oon tänään jo himas. Tai viimeistään huomenna aamuun mennessä. 1222 kilometriä se aika lailla otti, että pääs sieltä huudeilta tänne näin. Ihan tiukka ajo täytyy myöntää, mutta kyllä tää on ihan nämä Pohjolan VT, kun nämä vaan vetää. Ei ole ruuhkaa, ei ole mitään. Vaikka etäisyydet on aika pitkiä, niin toi vaan rullaa toi meininki. No, tossa ei tosiaan tämän päivän aikana mitään muuta ehtinyt tehdä, kun antaa hanaa mennä eteenpäin ja ruokkia tuota mopoa aina menovedellä silloin tällöin. Ja hirveästi ei jäänyt länkyttämään tuota noille taukopaikoille. Ja se nyt varmaan oli ehkä ihan positiivista vaihtelua kaikkien kannalta. Mut hei, 2018 kesäretki, tää alkoi ole kuule tässä ajojen osalta. Nöyrän kiitoksen, että olette ollut messissä. Ja tosiaan, jos jatkossa tällaiset videot kiinnostaa, niin kannattaa pistää se kanava tilaukseen. Näitä olisi meinaan tulossa. Sen verran voin tässä jo ehkä vähän paljastaa, että elokuussa tapahtuu, jos kaikki vaan menee suunnitelmien mukaan, sellainen vähän erilainen reissu. Mitähän mä sanoisin? Siihen liittyy kirkot, tatuoinnit ja moottoripyörät. Ja se tapahtuu tosi semmoisessa primitiivisessä ympäristössä. Et mä en ole ihan varma, pystyykö mä sieltä postaamaan niin kuin reaaliajassa näitä videoita, koska no mä oon sen verran sanonut, se ei tapahdu Suomessa se reissu. Se on niin kivikautinen maa, että se voi olla, että joutuu tekemään vähän niin kuin post-productionina koko homman. Mutta jos siellä vaan netti toimii, niin vastaavalla tavalla mä teen siitä tämmösen matkapäiväkirjan. Hitsi, mulla on ihan polla jumis. Mä nyt menen heittää yläfemmat vaimolle ja voi olla, että jos haluatte, niin mä voisin tästä tehdä semmosen pienen debrief-videon vielä tästä reisusta. Mä oon niin huono noissa paikan nimissä, kilometreissä ja kaikissa muissa yksityiskohdissa, että jos sellaiset kiinnostaa, niin pistäkää vaan kommentteja tohon kommenttikenttää, niin mä tuotan semmoisen pienen videon, missä löpistää vielä tää reissu silleen läpi. Ja jos muutenkin noista varusasioista tai muista jotain kysyttävää, niin ei muuta kuin kommentit tonne noin. Nyt vielä kerran suuri kiitos, että ootte jaksanut meikäläisten länkytystä kuunnella. Jo viikon päivät, niin. Ja ei kai siinä. Palataan seuraavassa.